kyllä mä niin näen sen, että me ollaan jokainen ollaan jonkun lapsi, sisar, saatetaan olla jonkun vanhempikin. Niin me ollaan kuitenkin kaikki samanlaisia kuolevaisia ihmisiä. On ohjaajana tässä Uudenmaan yhdyskuntaseuraamustoimistossa tukipartiossa. Valvottu koevapaus on vankeuden loppupäässä siviilissä kotona tapahtuva valvottu koevapaus, ja se on sitä vankeusaikaa. Me toimitaan tuolla kaupungilla näiden kyseisen henkilöiden asunnoilla, niin en mä niin kuin koe, että ne on niin kuin siinä tavalla vankeja. Onhan siellä valvotussa koevapaudassa se on vankistatuksella virallisesti, mutta se on väärä tapa lähteä sitten. Mennään niin kuin vankien luokse tai sillä ajatuksella. Mä nähdään ne sillä ajatuksella, että mä menen niin kuin tavallaan kylään, kyselen kuulumiset, vähän niin kuin naapuria menis moikkaamaan. Mutta samalla mun täytyy pitää se ammatillinen rooli yllä, että mä kuitenkin teen työtäni siinä tilanteessa. Ja teen havaintoja, mutta kuitenkin se aito kiinnostus siihen henkilöön ja sen kyseleminen, mitä sille kuuluu, se luo semmoisen suhteen, kun me kohdellaan niitä asianmukaisesti, niin he kokee kuuluvansa paljon paremmin siihen yhteiskuntaan. Meitä on 8 tällä hetkellä täällä Suomessa ja me ollaan, toimitaan eri kokoonpanoilla, joka kerta melkein ollaan. Ja meidän tarkoituksena on tietysti tarvittaessa opastetaan, neuvotaan. Ja sitten jos joku asia joskus painaa, niin meille voi kertoa sitten omia murheitaan, mikäli haluat, ei ole pakko. Me kuunnellaan ja yritetään sitten sillä tavalla auttaa, että asiat loistuu, että se mielipaha menee pois. Ja sitten tietenkin yhtenä osana kuuluu se päihteettömyyden valvonta. Laitoksissa tehty perustyö, suljetusta ja avolaitoksissa tehty perustyö ennen kuin valvottuun koevapauteen pääsee. Me ollaan tavallaan se loppupäässä vaan semmoinen valvova elin ja tukeva elin ja tarvittaessa opastava elin, yksikkö, henkilökunta. Niin itse ne sen päätöksen tekee, millä tavalla he tulevaisuutta rakentaa. Me sitten tarvittaessa kannustetaan niitä ja sanotaan, että hyvä juttu ja opastetaan niitä. Mutta ei me niitä sitten voida muuttaa, vaan ne muuttaa itse. Itse annetaan vaan niille mahdollisuus ja työkalut. Mutta se on yhteistyötä, tähän se on. Yhteistyötä kollegan kanssa, yhteistyötä tietysti valvottavan.